asu. Kau kan akan sakit namin. Eli siellä mies rakastama Indokiinan kansan ja se mies oli Ho Chi Minh. Kiersi maita länttä itää, maailman tunsi tiesi tän, että valta on sillä, jonka raha on, ja armeijat vaan kansaa ristetään. Synnyin maahan, saapui jälleen, aika kun vaihtui, mutta ei kansa saanutkaan vapautta, uudet sortajat sai ja se kaiken toivon vei. Kotkat lentää korkealla, vuorilla sissi armeijaa johti Ho Chi Minh. Aika oli tullut Viet Minhin jo vieras sortaja karkoittaa. Lento nousee vuorten kotkat taisteluun kanssa Viet maan on kohta saapuva Ho Chi Minh.